tehdä yksi video tänään, tai yksi shortti, mitkä näistä Blade Blaster-madoista. Mä siis rakastan kirpeitä karkkeja, ja Blade Blaster on just niitä, mitä ja tällaisena Israel-ihmisenä. Mä oon siis asunut Suomessa koko elämäni, mutta Israel-verta edelleen on. Niin, niin kirpeästä nyt tykkään, niin tää on Blueberry Lemon. Ne on niin hyviä. Kiitos sille, joka keksi nää. Joo, moikkuu!